eli joko minä aloittelen. Joo, onhan teidänkin kello 9. On. Joo, aloita vaan. Right. Jos nyt olisi vaikka sattunut, että minun kello olisi ollut edessä. Okei. Puerre iidit puokkaita. Ja tervetuloa tämän Octashas-webinaariin. Tosiaan toivottelin teidät kaikki lämpimästi tervetulleeksi tähän yhteiseen webinaariin. Ja erityisen lämpimästi toivottelen tervetulleeksi meidän luennoitsijat Anne-Kirsten. Virkutteleksi jo sieltä. Ja Pamelan. Tosi hieno juttu, että tulitte meille pitämään tätä alustusta tähän teemaan liittyen, koska ollaan nyt niin kuin tärkeän teeman ääressä. Tämähän on tarkoitettu, tai siis alun perin kutsu kohdennettiin julkisen sektorin viranomaisille ja toimijoille, mutta on toki jaettu sitten muillekin tahoille, että kaikki ilman muuta ovat lämpimästi tervetulleita. Ja jos Heli laitat sen seuraavan kalvon siihen esille. Tietyllä tavalla voidaan sanoa, että me ollaan tällaisen hyvin ison unelman äärellä, eli yksi tämmöinen unelma, josta me ollaan useampi vuosi haaveiltu. Ainakin me Kelassa, jotka tehdään tätä saametyötä, niin me ollaan haaveiltu, että olisi joskus tällainen isompi webinaari, johon kokoonnuttaisiin laaja-alaisesti. Meitä tulisi niin kuin eri tahoilta, eri kumppanuuksilta ja viranomaisilta niin tällaisen yhteisen asian äärelle, eli saamelaisväestön palvelut ja siihen liittyvät oikeudet. Ja uskon, että aika moni kumppani, joka siellä myös on kuulolla, niin yhtyy tähän meidän toiveeseen. Että isossa kuvassa voisin ajatella sillä tavalla, että jos ajatellaan saamelaisväestön oikeuksia niin kuin palvelujen näkökulmasta, niin meillä on varmaan lainsäädännöllisesti on isossa kuvassa asiat tosi hienosti. Ja tänään meillä tosiaan sitten Anne-Kirsten ja Pamela, jotka tuossa tarkemmin myöhemmin esitellään, niin johdattelevat meidät tähän aiheeseen niin kuin tosiaan juridiikan näkökulmasta, eli kielellisistä, sosiaalisista ja kulttuurisista oikeuksista näkökulmana on nämä oikeudet. Ja kun me ideoitiin tätä webinaaria, itse asiassa Raila Äijö ja Outikin voisi sieltä vilkutella, että tämä uuden konklaavi, joka nyt tässä on kamerat auki, niin me ollaan niin kuin pääsääntöisesti ideoitu tätä, niin ajatus oli se, että tämähän on valtavan niin kuin laaja aihe, ja tänään ei todellakaan päästään jollakin tavalla varmaan vähän niin kuin perusteisiin, mutta idea oli se, että kun me kuullaan, mitä luennoitsijat puhuu, niin vähän reflektoidaan sitä, että miten nämä asiat niin kuin konkretisoituu meidän arjessa, meidän käytännön tekemisinä. Että sellaisella ajatuksella minä luovutan nyt puheenvuoroni sitten toiselle fasilitaattorille, eli Heli Wallinille, että mitä sinä haluat tähän alkuun sanoa. Joo, tervetuloa munkin puolesta ja tässä vielä muuten itse asiassa Pamelan ja Anne-Kirsten niin kuin esittelyt. Joo, siis se, että miksi me täällä ollaan tänään ja mietittiin vähän sitä, että kun tämä Lahja tämän idean heitti, että mitä jos me alettaisiin pitämään tällaisia vähän webinaari niin kuin sarjaa ja tarjottaisiin kaikille mahdollisuus tulla tähän kuulolle, että ei vain kelalaisille tai ei vain MeOfTaS-verkostolle, niin täytyy sanoa, että mä olin innostunut, koska mä ajattelin, että tämähän on niin kuin hyvä idea, että me pystytään kutsumaan kaikki toimijat niin kuin samaan aikaan mukaan. Ja sen takia ehkä niin kuin haluttiin tähän alkuun ottaakin vähän myös tämä meidän MeOfTaS-henki mukaan, eli missä hengessä me tänään ollaan. Meillä on siis tosiaan MeOfTaS-verkosto toiminut nyt parisen vuotta,
Ja tässä nyt ihan muutamia kuvia tältä vuodelta meidän yhteisistä tapaamisista, ja niin kuin huomaatte, että iloisen näköistä porukkaahan siellä on. Eli se, että kun me lähdettiin tätä suunnittelemaan, niin tosiaan tässä oli ensin nimenä oli lakivebinaari, ja sit sillä nimellä se jonkun aikaa tuossa kulki, mutta sitten me ruvettiin ajattelemaan, että eihän me nyt haluta mistään, meidän henki on sellainen, että me ei haluta niin kuin silleen puhua pelkästään laista, vaan siitä, että mitä se niin kuin mahdollistaa ja minkälaisia niin kuin, minkälaista palvelua me halutaan olla tekemässä. Eli me halutaan olla tekemässä yhdessä semmoista niin kuin viranomaisen, niin kuin ihmisen näköistä palvelua ja semmoista, jotka ottaa alkuperäiskansojen oikeudet huomioon eikä ehkä niinkään sellaista niin kuin virallista ja formaalia. Et ehkä niin kuin nämä kuvat tässä kuvastaa meidän sitä henkeä, että millä hengellä me täällä niin kuin nyt tänäänkin ollaan ja siinä mielessä sitten on niin kuin mukava päästä kuuntelemaan Pamelan ja Anne-Kirsten niin kuin puhumista siitä, että miten asioita voi lähestyä ehkä eri tavalla, että ei niinkään laki edellä, vaan just se, että mitä ne näkökulmat on siinä. Eli tämä on nyt se henki, mikä toivottavasti tässä on, ja sillä aikaa, kun meillä on ilo kuunnella tätä alustusta, niin silloin saa sitten laittaa tuonne kysymyksiä ja kommentteja chattikenttään ja nostetaan niitä sitten tuonne loppupuolelle yhteiseen keskusteluun. Et ehkä tämmöiset, niin kun, en tiedä onko tämä fasilitointia vai mitä tämä on, mutta niin kun toivoisin jotenkin, että me oltaisiin niin kuin avoimin mielin kuuntelemassa ja myös niin kuin siinä mahdollisuuksien kautta lähestyttäisiin tätäkin aihetta. Olisiko siinä pieni alustus ja nyt sitten tosiaan vielä tiedoksi, että tämä tallennetaan ja tallenne tulee sitten tuonne saamelaiskäräjien sivuille ja on siellä sitten katsottavissa. Eli meidän tarkoituksena ruveta rakentamaan vähän tämmöistä tietopankkia myös niin kuin sinne. Okei, lähdetäänkö me sitten, päästetään irti meidän luennoitsijat. Eli ja sitten vielä tuosta näytän tuon, että täällä on tämmöisiä linkkejä tulee, niin nämä materiaalit, niin tämäkin näkyy sitten. Nämä materiaali, eikö tule Anne-Kirsten myös sinne sivulle näkyviin, niin sitten tässä on tämmöisiä hyödyllisiä linkkejä, mihin voitte sitten palata mahdollisesti jälkikäteen. Niin nyt varmaan te jaatte sitten itse materiaalin sieltä. Kiitos Heli ja Lahja ja muut. Puerriidi muu päälle smaittai. Joo, Pamelan kanssa ollaan valmisteltu nyt näitä näkökulmia. Tietenkin ollaan aika lakipainotteisesti, koska se nyt oli varmasti se tarkoituskin. Ja kiitos Helille tästä muistutuksesta, että tarkoituksenahan on se, että nyt kaikkea ei voida varmasti tässä teille tarjota, vai ehkä enemmän se, että saisitte pohdittavaa ja reflektoitavaa siihen omaan työhönne. Ja miten ne kielelliset oikeudet ja saamelaisten oikeudet siellä muutoin toteutuu. Lyhyesti itsestäni työskentelen täällä saamelaiskäräjillä kieliturvasihteerinä, eli kielelliset oikeudet kuuluu vahvasti minun työkuvaan. Mutta en tässä vaiheessa sen enempää, annan Pamelalle kohta puheenvuoron. Ja me ollaan Pamelan kanssa sovittu näin, että Pamela vetää tätä kokonaisuutta, mutta sitten mä tuon saamelaiskäräjien näkökulmia sitten aina jokaiseen asiakokonaisuuteen. Ja vielä täytyy sanoa tähän alkuun, että ihan valtavan hieno osallistujamäärä täällä, että on kyllä nyt ilo päästä tästä aiheesta puhumaan näin isolle yleisölle. Mutta Pamela, ole hyvä jatkaa. Kiitos Anne-Kirste, ja kuuluuko mun ääni ja näkyykö dia-esitys? Joo. Loistavaa. Eli moikka kaikille. Mun nimeni on Pamela Sarasmo. Työskentelen oikeusministeriössä, itsehallinto- ja yhdenvertaisuusyksikössä. Mä olen juristi koulutukseltani, ja kyllä tässä nyt ehkä vähän tätä, tosiaan niin kuin Anne-Kirstekin sitten jo sanoi, että kyllä tässä nyt vähän tätä lakia sitten käydään
läpi. Toivon mukaan kyetään jollain tasolla täyttämään nyt fasilitaattoreiden ja muiden odotukset. Katsotaan, miten käy. Mulle kuuluu siis kielelliset oikeudet muiden kuin kansalliskielten osalta, eli esimerkiksi saamen kielilaki ja viittomakielilaki, jos ne jossain vaiheessa avattaisiin, ja varmasti avataan väkisinkin jossain vaiheessa, niin niiden valmistelu kuuluu mulle. Esimerkiksi kielipoliittisen ohjelman koordinaatio kuuluu mulle, sitten saamen kielilain mukaiset avustukset ja nyt sitten aika uutena kokonaisuutena saamelaisasiat yleisemminkin. Ja sen takia mun mielestä on ihanaa, että Anne Kirste on tässä nyt mukana. Ja kuten hän tuossa totesikin, niin hän tuo sitten käräjien näkökulmaa ja silleen toivon, että on sellaista niin kuin, mukavaa sellaista niin kuin pallottelua, että voidaan myös niin kuin pohtia asioita ja tuoda sit niin kuin erilaisia näkökulmia esiin. Eli monessa mielessä yleisössä on varmasti ihmisiä, joilla on niin kuin, laajempikin näkökulma tähän aiheeseen, mutta tästä nyt lähdetään liikkeelle. Ehkä sen verran voisin kuitenkin vielä todeta, että vaikka sanoikin, että saamelaisasiat yleisesti nyt OM:n näkökulmasta kuuluu mulle, niin saamelaiskäräjälaki ja saamelaiskäräjälain esitys niin edelleen on meillä Yrsa Nymanilla ja sitten NEES-asiat on meidän yksikön päällikkö Korina Tammenmaalla, ainakin toistaiseksi näin. Mutta jos me päästään asiaan, koska nyt mä huomaan, että kello on jo 12 yli. Meillä on jotenkin hirveän paljon näitä dioja, joten katsotaan, miten meille niin kuin mahtaa käydä. Mutta mennään eteenpäin, jos vain nyt dia suostuu vaihtamaan. Noniin, loistavaa. Eli mitä me nyt sitten tässä pohditaan? Eli mitä lainsäädäntö edellyttää viranomaisilta, nyt siis tässä saamelaiskontekstissa ja sitten taas mitä oikeuksia saamelaisilla asiakkailla on. Että nehän on niin kuin kolikon kääntöpuolet, mutta toisaalta voidaan ajatella myös, että viranomaisilla on kuitenkin muitakin velvoitteita kuin se vastinpari, mitä saamelaisilla on oikeuksia. Esimerkiksi niin kuin yhdenvertaisuuden edistäminen, että mennään vähän niin kuin laajemmalle, tai kielellisten oikeuksien edistäminen. Meidän pääteemat on nyt sitten saamelaisten kulttuuri-itsehallinto. Mä olen nyt tuommoisen pylpyrän laittanut neuvotteluvelvollisuudesta ja FPIC-periaatteestakin tuonne sotkemaan. Haluaisin sen nyt kuitenkin, että se näkyy tässä meidän teemadiallakin, vaikka olisi voinut olla vaan toi saamelaisten kulttuuri-itsehallinto. Sitten on oikeus käyttää saamen kieltä, eli katsotaan sitä saamen kielilakia pikkasen. Ja sitten entäs KV-oikeus, mitä meidän kansainvälinen oikeus sanoo kaikkeen tähän tai mitä se on sanonut. Eli hyvä huomata, että tämä ei ole pelkästään meidän kansallista oikeutta, vaan paljon tulee KV-oikeuden eli kansainvälisen oikeuden puolelta. Ja sitten kuten Lahja tuossa jo alusteli, niin ideana on, että toivon mukaan kuulijat siellä niin pohditte, että miten teillä nämä velvoitteet, mitä me tuodaan tässä nyt esiin ja nämä oikeudet, mitä me tuodaan esiin, niin miten ne oikeastaan toteutuu siellä teidän työpaikalla ja viranomaisessa. Siis se, että mä en ole ollenkaan varma, että ehdittekö te meille vastaamaan, mutta että se jää niin kuin sinne takaraivoon, että niin kuin pitkin matkaa pohditte tätä ja ehkä vaikka iltapäiväkahvitauolla saattaa tulla mieleen, että ai niin näinhän me tehdään tai näinhän me voitaisiin tehdä. Okei, eli saamelaisten kulttuuri-itsehallinto. Tässä on tämmöinen niin kuin yleistä dia. Ja kuten nyt jo useampaan otteeseen todettu, niin Anne Kirste sitten tuo sitten omat näkökulmansa aina osion lopussa, joten hän varmasti voi tästä sitten niin kuin sanoa enemmänkin, jos haluaa, mutta jos nyt kuitenkin pientä taustatusta, niin saamelaisethan on Suomen, Ruotsin, Norjan ja Venäjän alueella asuva alkuperäiskansa, saamen kansa, joka sitten on suuruudeltaan, Anne Kirste saa korjata, jos mulla on vanhoja numeroita, mutta tällaisen olen löytänyt 75 000–100 000 henkilöä, joista täällä
Suomen alueella asuisi 10 000 saamelaista, tai siis asuu. Suomessa puhutaan 3 eri saamen kieltä, pohjoissaamea, inarinsaamea ja koltansaamea, ja katsotaan tosiaan tuonnempana sitä saamen kielilakia, joka kattaa nämä kaikki 3 äsken mainittua saamen kieltä. Ja sitten tämä saamelaisten kotiseutualue, niin se on hyvin keskeinen käsite juridisestikin, koska siellä se kieltä ja kulttuuria koskeva itsehallinto asustaa, ja saamen kielilaki on aika lailla silleen kirjoitettu, että siellä ne velvoitteet on sit viranomaisella vielä laajemmat kuin muualla Suomessa, ja saamelaiskäräjät lakisääteisesti hoitaa tätä itsehallintoa. Ja sitten mistä kaikki niin kuin oikein lähtee liikkeelle niin kuin meidän kansallisella tasolla, niin no sehän lähtee perustuslaista. Eli meillä on perustuslaissa tämä 121 pykälä. Mä oon kunnallisen törkeästi nyt maalannut tuollaiseksi tosi harmaaksi tohon, mutta se johtuu nyt siitä, että koska me ei nyt siitä puhuta, vaan me puhutaan alueellisesta itsehallinnosta. Eli perustuslaki on hyvin selvä tässä. Saamelaisilla on saamelaisten kotiseutualueella kieltään ja kulttuuriaan koskeva itsehallinto sen mukaan kuin lailla säädetään. Ja se laki, millä sitä säädetään, on siis saamelaiskäräjälaki. Mutta sitten meillä on toinenkin säännös siellä perustuslaissa, ja se on tämä perustuslain 17 pykälä, oikeus omaan kieleen ja kulttuuriin. Siellä tuodaan esiin saamelaiset alkuperäiskansana, mikä on tietenkin hyvä asia ja tekee sen linkityksen alkuperäiskansaoikeuksiin siellä KV-puolella, niin saamelaisilla alkuperäiskansana, sitten tuossa on noin 2 viivaa, se johtuu siitä, että mä olen vähän lyhentänyt sitä, eli siis romaneilla ja muilla kieliryhmillä on oikeus ylläpitää ja kehittää omaa kieltään ja kulttuuriaan. Ja saamelaisten oikeudesta käyttää saamen kieltä viranomaisessa säädetään lailla, eli se on se saamen kielilaki. Kulttuuri ajatellaan laajasti, ja se on mun ymmärtääkseni niin kuin KV-puolella niin kuin ollut niin kuin semmoinen niin kuin hyvin niin kuin elävä ja laajentunut käsite, mutta Anne-Kirsti saa taas korjata, jos puhun jotain omiani. Yes. Ehkä tästä perustuslain 17 pykälästä voi sen verran sanoa, että meillä tuolta kielipoliittisen ohjelman kautta niin oikeusministeriö tilasi selvityksen julkisoikeuden professori Maija Dahlbergiltä, joka teki tästä perustuslain 17.3 pykälästä lainopillisen tutkimuksen, eli että mitä kaikkia oikeuksia, se oli siis kieleen liittyvä tutkimus, koska hän on siis oikeustieteilijä, hänen tietämyksensä kulttuuriin liittyen ei sitten varmasti olisi ihan riittänyt, mutta tämä on niin kuin kieleen liittyvä selvitys, joka julkaistiin viime keväänä. Ja siis toi äskeinen, mikä mä sanoin, niin se oli siis se, mitä oikeusministeriö hankki. Et ei ollut siis kysymys nyt sitten niin kuin Maijan osaamisesta, mutta mitä me ajateltiin, että mitä juristilta voi, tai mitä juristeilta voi niin kuin pyytää. Yes. Sitten laki saamelaiskäräjistä. Eli kuten todettu, tämä itsehallinto, niin sitä säädellään tarkemmin täällä saamelaiskäräjissä. Ja tämä on siis, käräjät on lakisääteinen. Eli siis lakisääteisesti meillä olemassa oleva taho, ja saamelaiskäräjät valitaan vaaleilla. Mä olen nyt joitakin juttuja tuohon dialle laittanut, mitä tehtäviä käräjillä on käräjälain mukaan, eli hoitaa kieltä, kulttuuria, alkuperäiskansaa koskevat asiat, edustaa saamelaisia, antaa vuosittain kielikertomuksen, mutta se mitä en ole nyt tälle dialle saanut mahdutettua, niin on myös, että päättää saamelaisten yhteiseen käyttöön osoitettujen varojen jaosta. Ja ilman lakikirjaustakin on selvää, että käräjät voi tehdä aloitteita ja esityksiä ja antaa lausuntoja, niin kuin Suomessa meillä ihan ei-lakisääteiset tahotkin voivat tehdä. Mutta sitten, olikohan mulla sitten tämä seuraava dia, vai pitiköhän mun sanoa, mun täytyy kurkata tänne toiselle tai seuraavalle dialle, jos mä vaan pääsen eteenpäin. Taas alkoi tökkimään.
Joo. No niin, päästiin eteenpäin. Joo, ei, vaan tällä dialla käydään tätä läpi. Eli siis, kuten varmaan tunnettua, niin meillä on saamelaiskäräjälaki-uudistus eduskunnan käsittelyssä ollut jo jonkun aikaa. Eli viime elokuussa hallituksen esitys uudistamiseksi sinne vietiin ja toivon mukaan me saataisiin se sieltä hyväksyttynä ulos mahdollisimman pian. Tätä lakia on pyritty uudistaa useita vuosia ja nyt ehkä näyttää siltä, ehkä mä en uskalla ottaa mitään kantaa, mutta toivon mukaan nyt ollaan ainakin aika pitkällä taas sitten jo. Ja tämän idea on se, että nyt sitten uudistettuna niin tämä saamelaiskäräjälaki vastaa meidän kansainvälisiä velvoitteita ja on sitten selkeämpi kuin mitä meidän voimassa oleva laki on. Keskeiset pointit on, että turvataan saamelaisten itsemääräämisoikeus, mikä ei toteudu tällä hetkellä riittävästi, ja parannetaan itsehallinnon ja saamelaiskäräjien toimintaedellytyksiä. Ja kiireellisintä on korjata 3 pykälää, koska meillä on todettuja loukkauksia. YK:n ihmisoikeuskomitea vuodelta 2019 on todennut Suomen loukanneen KP-sopimuksen velvoitteita, eli siis kansalais- ja poliittisia oikeuksia koskevan sopimuksen velvoitteita, ja YK:n rotusyrjintäsopimusta valvova komitea CERD on myös todennut sittemmin, että Suomi on loukannut YK:n rotusyrjintäsopimusta. Ja ihan hauskana ehkä yksityiskohtana totean, että tämän tapaamisen jälkeen niin meillä on itse asiassa CERD-komitean kuuleminen, jossa varmaan pääsen kertomaan sitten saamelaiskäräjälaki tilanteesta lisää. Mutta ne keskeiset ehdotukset, niin kuin ehkä vähän yksityiskohtaisemmin sanottuna, on, että sitä 3 pykälää oltaisiin uudistamassa, eli vaaliluettelon merkitsemisen edellytyksiä uudistettaisiin ja sitten se vaaliluettelo koottaisiin uudelleen siten, että se vastaisi näiden komiteoiden näkemyksiä siitä, että saamelaisilla on oikeus itseidentifikaatioon, eli siihen, että he määrittävät itse, ketkä ovat saamelaisia, muut eivät sitä määrittelyä tee. Sitten sinne on tulossa uusi itsenäinen ja riippumaton muutoksenhakulautakunta. Ja semmoinen, mikä mun mielestä olisi aika silleen kiva, että jos me saadaan tämä laki voimaan, niin sinne on tulossa uusi säännös saamelaisten oikeuksien huomioimisesta viranomaisten toiminnassa. Jes, mutta nyt hypätään tavallaan eteenpäin, mutta tavallaan ei. Eli mennään nyt siihen neuvotteluvelvoitteeseen. Se, miksi me mennään eteenpäin ja ei mennä eteenpäin, on sen takia, että meillä on nyt tässä kummassakin, tällä dialla on tämä voimassa olevan lain tilanne, ja sitten on se, että jos me saataisiin uudistettu saamelaiskäräjälaki, niin mitä sitten oikeastaan tapahtuisi? Tässä on niinku ideana selkeyttää sitä nykytilannetta ja toisaalta myös laajentaa neuvotteluvelvoitteen piiriä. Tämä koskee siis viranomaisten lisäksi myös julkista hallintotehtäviä hoitavia. Ainakin tämän uuden esityksen mukaan. Nyt Anne-Kirsti saa korjata, että mikä se tilanne on tällä hetkellä, jos tulee mieleen. Eli tässä on se niin kuin viranomaisten velvoite neuvotella saamelaiskäräjien kanssa voimassa olevan lain mukaan silloin, kun on kysymys laajakantoisista ja merkittävistä toimenpiteistä, jotka voivat vaikuttaa saamelaisten asemaan. Ja itse asiassa se on vielä niin kuin korotetumpi tällä hetkellä, jos mä nyt sen vielä täältä jostain löydän. Joo, nykyisen lain mukaan, jos ne toimenpiteet voivat vaikuttaa välittömästi ja erityisellä tavalla saamelaisten asemaan alkuperäiskansana, niin sitten nämä velvoitteet pitäisi tehdä. Ja jos tämä uusi laki tai jos tämä esitys menee läpi, niin se vähän laajentaa velvollisuuden alaa, koska jatkossa puhutaan vain, että nämä neuvottelut pitää käydä, jos näillä toimenpiteillä voi olla erityinen merkitys saamelaisille. Ei siis enää vaadita ihan niin suurta
tietyllä tapaa niin kuin, merkittävyyttä kuin nykyään. Ylipäätään siis tämän esityksen mukaan niin halutaan niin kuin korostaa sitä, että ideana on, että viranomaiset ja saamelaiskäräjät tekevät yhteistyötä asiassa ja pyritään siihen, että päästään yksimielisyyteen tai saadaan käräjien suostumus ennen kuin tehdään päätöstä sitten näistä toimenpiteistä, joilla voi olla erityinen merkitys saamelaisille. Tämä FPIC-periaate, eli Free Prior Informed Consent, eli vapaa ja tietoon perustuva ennakkosuostumus, niin se tulee sieltä KV-oikeudesta ja se sitten taas tällä uudistuksella niin kuin sitäkin periaatetta saataisiin sitten niin kuin paremmin vahvistettua. Yes. Mennään eteenpäin. Sitten täällä on tämä, mistä jo vähän mainitsin, tämä ihan uusi säännös, jos tämä esitys menee siis läpi. Eli saamelaisten oikeuksien huomioon ottaminen viranomaisten toiminnassa. Ja tämä, jos se laki hyväksytään, niin tämä on ehdottomasti sellainen kohta, jonka mä toivon, että jokainen niin kuin tutustuu tähän sitten vielä erikseen. Ja mitäs mä kävin katsomassa, siellä esityksen säännöskohtaisissa perusteluissa todetaan, että asioiden suunnittelu ja valmistelu siten, että saamelaisten oikeudet alkuperäiskansana otetaan aiempaa paremmin huomioon jo ennen yhteistoiminta- ja neuvotteluvelvoitteen toteutumista, niin se voi yksittäistapauksessa ensinnäkin vähentää niiden varsinaisten neuvotteluiden määrää tai helpottaa neuvottelujen käymistä ja parantaa sitten sitä lopputulosta. Eli tällä niin kuin halutaan sanoa viranomaisille se, että ne ei ole pelkästään ne neuvottelut, vaan saamelaisten oikeudet tulee ottaa jo sitä ennen huomioon. Ja varmasti tämä lainee koskemaan myös muita asioita. Mutta tämä on semmoinen, meillä ei ole nyt aikaa ehkä sen enempää tähän paneutua, ja tämä on nyt siellä esityksessä, mutta jos se menee läpi, niin kehotan, että tähän tutustutte. Sitten siellä on vielä uusi 9b-pykälä, joka antaa vähän lisää eväitä viranomaisille siitä, että no miten sitä neuvotteluvelvollisuutta sit pitää toteuttaa. Eli siellä on menettelysäännöksiä, eli siellä on, että jos tällaiset neuvottelut pitäisi pistää pystyyn, niin siitä pitäisi ilmoittaa mahdollisimman pian käräjille. Jos on jatkuvaluonteisista asioista kysymys, niin hyvissä ajoin. Ja sitten voidaan asettaa tämmöinen kohtuullinen määräaika, että missä ajassa sitten pitää vastata, että lähteekö tai pidetäänkö tällaiset neuvottelut. Yes. Ja olikohan nyt, mä luulen, että mä pääsen antamaan Anne-Kirstelle puheenvuoron. Kyllä. Ole hyvä, Anne-Kirste. No kiitos Pamela ja kiitos näiden lakipykälien läpikäymisestä. Ehkä tuosta 9 pykälän neuvotteluvelvollisuudesta ihan muutaman niin kuin käytännön asian toisin esille, että vielä painotan, jos se jäi epäselväksi, että sehän on jo siinä nykyisessä voimassa olevassa laissa. Ja jos teille tuntuu epäselvältä, että mikäköhän se on, koskeeko se meitä, niin vinkkinä, että oikeusministeriö on tehnyt semmoisen muistion, jossa ohjeistetaan, että minkälaisissa asioissa pitäisi neuvotella ja myöskin ihan käytännön vinkkejä sitten siihen ja ohjeistusta, miten ne neuvottelut pitäisi käydä. Ja ehkä vielä sen sanon tuosta vapaasta tietoon perustuvasta ennakkosuostumuksesta, että vaikka se siinä voimassa olevassa nykyisessä laissa ei ole, niin sitä tulkitaan, että sitä pitäisi jo käytäntöön ottaa. Ja siellä oikeusministeriön ohjeistuksessa on myös kerrottu, että mitä tuo tarkoittaa. Pamela sen kyllä hienosti kuvaili, mutta mä ehkä vielä kertaan, että siinä niin kuin se pointtina on, että viranomaisten on aidosti oikea-aikaisesti ja vilpittömin mielin neuvoteltava saavuttaakseen yhteisymmärryksen tai saadakseen saamelaiskäräjien suostumuksen neuvoteltavissa olevasta asiasta.
Eli se on aika toisaalta se on iso ja merkityksellinen muutos, mikä on tulossa ja esitetty siihen lakiehdotukseen, mutta myöskin meidän pitäisi näiden kansainvälisten sopimusten näkökulmasta jo nykyisellään Suomi on sitoutunut tätä periaatetta toteuttamaan. No sitten ihan lyhyesti vielä muutama huomio. Tosiaan tämä 9-pykälän neuvottelu on yksi semmoinen tapa, mitä saamelaiskäräjät käyttää sitten, kun viranomaisten kanssa neuvotellaan. Mutta sitten se on ehkä semmoinen, että on pehmeämpiäkin tapoja ja yleensä niitä varmasti suositaan, että neuvotellaan ja keskustellaan viranomaisten kanssa muutoin, mutta esimerkiksi viime vuonna on noin 24 näitä 9-pykälän neuvotteluita käyty ja eniten maa- ja metsätalousministeriön kanssa. Mutta sitten ehkä näistä muista saamelaiskäräjien vaikuttamistavoista, niin yksi hyvin ison työosan meidän työstä vie nämä lausuntojen antamiset, ja niitä esimerkiksi saamelaiskäräjät on viime vuonna antanut yli 250 viime vuonna, ja meillä ei edes riitä resurssit lausua kaikkiin näihin asioihin, jotka koskee saamelaisia näiden meidän nykyresurssejen puitteissa. Ja niiden lausuntopyyntöjen määrä muuten kasvaa koko ajan, että edellisvuonna on 43% kasvanut tämä lausuntopyyntöjen määrä, mikä toisaalta sehän on valtavan hieno asia, eli se tarkoittaa sitä, että viranomaiset haluaa kuulla myös saamelaiskäräjien kannan, mutta sitten taas meillä on niin kuin haasteeksi tullut nämä meidän resurssit, ja siihenhän myöskin tässä saamelaiskäräjien laki-uudistuksessa pyritään vaikuttamaan. No sitten ehkä tästä neuvotteluvelvoitteen toteutumisesta ihan muutaman sanan, että ne meidän näkemyksestä ne on jonkin verran kehittynyt ja viranomaiset on ottanut tätä neuvottelumenettelyä ihan tämmöiseksi työtavaksi, mutta se mikä on siinä haasteena, niin tämä oikea-aikaisuus ei toteudu usein, että semmoista oikeaa vaikutusmahdollisuutta ei ole, ja siitä on esimerkiksi apulaisoikeuskansleri antanut ratkaisun myöskin, kun saamelaiskäräjät kanteli neuvotteluja koskien Tenon kalastussäännöksiä, jossa saamelaiskäräjien kanssa neuvoteltiin jo siinä vaiheessa, kun säännöksistä oli ikään kuin se työ jo niin pitkällä, että saamelaiskäräjillä ei ollut oikeaa mahdollisuutta vaikuttaa, ja siitä apulaisoikeuskansleri antoi ratkaisun, että se ei ollut oikea-aikaista, joten tässä on niin kuin yksi iso haaste. Ja sitten toinen haaste on, että viranomaisilla nämä neuvotteluvaltuudet ei toteudu, ja sitten, eli siellä on neuvottelemassa henkilöitä, joilla ei ole valtaa päättää asioista, eli silloin joudutaan järjestämään usein jatkoneuvotteluita. Ja sitten näiden neuvotteluiden kuin myös lausuntojen määrä on lisääntynyt. Että sekin on hyvä, mutta huono asia, että me ei aina pystytä kaikkiin vastaamaan. Sitten, koska meillä on vähän aikaa, mä vielä yhden näkökulman haluaisin tuoda tähän itsehallintoasiaan, mitä Pamela aluksi esitteli. Eli tosiaan saamelaiskäräjät toteuttaa tätä itsehallintoa, niin haluaisin vinkata Juha Kuttormin väitöskirjan. Hän on tutkinut nimenomaan saamelaisten itsehallinnon toteutumista Suomessa, ja hän on tutkinut nimenomaan sen itsehallinnon luonnetta, että onko se staattinen vai dynaaminen. Ja siellä ehkä mun mielestä mielenkiintoinen huomio on Juha Kuttormilla, että miten tätä vuonna 1995 asetettua saamelaiskäräjän lakia ja muutenkin tätä itsehallintoa on pystytty eri muilla säädöksillä kehittämään sillä tavalla, että saamelaiset konkreettisesti vois sitä itsehallintoa toteuttaa. Ja tämän väitöskirjan keskeinen tulos on, että se on nykykatsontotavalla aika staattinen, vaikka sen pitäisi olla dynaaminen, eli jatkuvasti ikään kuin kehittyvä. Saamelaisten oikeudet pitäisi olla jatkuvasti kehittyviä. Ja Kuttorm pitää yhtenä selkeänä esimerkkinä tästä staattisesta luonteesta sen, että saamelaiskäräjän lakia ei ole saatu
uudistettua, ja siellähän on nimenomaan tämä neuvotteluvelvollisuuden kehittäminen olisi yksi esimerkki siitä dynaamisesta kehittämistyöstä, joten tämä on niin kuin todella mielenkiintoista myös pohtia, että mitä se itsehallinto ja sen toteuttaminen käytännössä tarkoittaa. Mutta en käytä, tästä on tosiaan kokonainen väitöskirja kirjoitettu, mutta en siitä sen enempää, mutta mä päästän nyt Pamelan jatkamaan näistä kielellisistä oikeuksista. Kiitos Anne-Kirste. Oi, olipas mielenkiintoista kuulla sieltä suunnasta ajatuksia ja ihana huomata, että luennoitsijakin oppii tässä matkan varrella ihan lennosta. Saamen kielilaki, mennäänpä siihen. Se onkin ei mikään maailman helpoin laki, ja katsotaan, mitä me saadaan aikaiseksi tässä ajassa. Tarkoitus on selvä. Turvataan osaltaan sitä aiemmin mainittua perustuslain 17.3 pykälää, eli oikeutta ylläpitää ja kehittää omaa kieltä ja kulttuuria. Aika paljon painottuu sitten tuohon kieleen saamen kielilain pykälät, mutta totta kai sitten sieltä tulee se liityntä myös kulttuuriin. Eli oikeus käyttää saamen kieltä on tuomioistuimessa ja muissa viranomaisissa, koskee joiltain osin myös muita kuin viranomaisia, mutta lähtökohtaisesti viranomaisia. Tavoite on, että oikeudenmukaiseen oikeudenkäyntiin ja hyvään hallintoon taataan kielestä riippumatta ja että näihin kielellisiin oikeuksiin ei tarvitsisi vedota. Sitten se, mikä on hyvä huomata, niin julkisella vallalla on siis velvollisuus toteuttaa ja edistää kielellisiä oikeuksia. Siellä on saamen kielilaissa on sitten ihan oma lukunsa, 5 luku kielellisiä oikeuksia edistävistä toimenpiteistä, joissa todetaan, että viranomaisten tulee oma-aloitteisesti huolehtia siitä, että ihmisten kielelliset oikeudet toteutuu, eli ei voi vain jäädä odottelemaan ja no nythän se alkoi puhumaan suomea tai ruotsia, mutta mites nyt nämä kielelliset oikeudet, että niin ei voi tehdä, eikä voi niin kuin pyytää, että hei, voitaisiko nyt kuitenkin puhua suomea, kun varmaan sä suomea osaat, eli oma-aloitteisesti tulee huolehtia siitä, että kielelliset oikeudet toteutuu. Sitten tulee osoittaa yleisölle, että palvellaan myös saameksi ja aina voi antaa myös parempaa kielellistä palvelua kuin mitä laki sitten edellyttää. Sitten mä oon lisännyt tuonne tuon yhdenvertaisuuslain 5 pykälän, niin se niin kuin vielä vähän boostaa näitä kielellisiä oikeuksia ja edistämisvelvoitetta, koska sieltähän tulee se, että viranomaisella on velvollisuus edistää yhdenvertaisuutta kaikessa toiminnassaan. Eli sanat menee sekaisin, eli viranomaisen on arvioitava, miten sen toiminta vaikuttaa eri väestöryhmiin ja miten yhdenvertaisuus toteutuu sen toiminnassa. Ja sitten ryhdyttävä tarvittaviin toimenpiteisiin. Yes. Kielellisten oikeuksien taso. Nyt palataan taas siihen käsitteeseen kotiseutualue. Eli laki on rakennettu vähän sillä lailla, että kotiseutualueella on laajemmat oikeudet kuin sitten taas muualla. Kotiseutualue on siis ihan siellä pohjoisessa. Ehkäpä se on kaikille tuttua. Ja siellä siis on ne laajemmat kielelliset velvoitteet ja sitten taas valtakunnallisilla viranomaisilla, joita on sinne lakiin joitakin kirjoitettu, niin sitten taas on vähän suppeammat kielelliset velvoitteet. Mutta jotta asia ei olisi ihan näin yksinkertainen, että meillä on vaan ne kotiseutualueella olevat viranomaiset ja sitten valtakunnalliset viranomaiset, mitä mä olen nyt tälle dialle tehnyt, vaan meillä on myös se tilanne, että laki on aika vanha ja meillä on sinä aikana, kun tämä laki on tehty, niin tapahtunut aika paljon hallinnollisia uudistuksia, viranomaisuudistuksia, joita on niin kuin pyritty silleen niin kuin tilkkutäkkimäisesti paikkaamaan, että sinne on lisätty niitä viranomaisia, mitä me ollaan huomattu, että nyt meillä on tällainen viranomainen, nyt se täytyy lisätä tänne saamen kielilakiin.
Mutta koska se on niin kuin rakennettu vähän eri näkökulmasta silloin aikanaan, kun tämä laki on tehty, niin se on aiheuttanut meille vähän ongelmia. Ihan siis yksinkertaisesti, että tämä soveltamisalapykälä, kakkospykälä, niin se on aika vaikeasti hahmottuva ja sen huomaa, että siellä on vähän tämmöistä vanhaa terminologiaa, niin kuin piirihallintoa, en tiedä miten paljon meillä on piirihallintoa, piiri- ja paikallishallintoa. Nyt sitten siellä on Lapin avi- ja ely-keskus, mikä on tietysti täysin relevanttia edelleen, mutta kohta meille tulee sitäkin koskeva uudistus, kun tehdään aluehallintouudistus. Nämä uudistukset on ollut nyt aika niin kuin valtavan suuri trendi tämän aikana, kun saamen kielilaki on ollut voimassa ja se ei sitä sitten ihan helpota, koska se on lähtenyt niin kuin siitä näkökulmasta, että kotiseutualueen viranomaiset, eli ne, joilla on toimipaikka, fyysinen toimipaikka siellä kotiseutualueella, niin näiden toimipaikkojen ja viranomaisten siellä istuvien viranomaisten tulee antaa sitä parempaa palvelua. Mutta sitten kun me ollaan lähdetty sitä valtionhallintoa ja paikallishallintoa ja aluehallintoa muuttaa silleen, että niitä toimipaikkoja on lähdetty siirtelemään. Että siellä ei enää kotiseutualueella olekaan välttämättä sitä aiemmin ollutta viranomaista, vaan se on siirtynyt kotiseutualueen ulkopuolelle. Ja sitten kotiseutualueella sitten kuitenkin niin kuin asioidaan sitten sen kotiseutualueen ulkopuolella, jolloin siinä on ehkä käynyt niin, että ideana on ollut, että nämä kyseiset palvelut olisi pitänyt olla siellä niin kuin vahvempien velvoitteiden piirissä, mutta siis ne on niin kuin siirretty kotiseutualueen ulkopuolelle, joten meillä on vähän ehkä sitä niin kuin tilannetta, että milloin viranomaiset kuuluu sitten niihin vahvempien velvoitteiden piiriin ja milloin ei. Käytännössä miten iso ongelma tämä on, en nyt osaa sanoa. Ehkä isompi ongelma on se, että tulee keskustelu siitä, että ketkä kuuluu tämän lain piiriin ja ketkä ei. Että jos on vahingossa jonkun muun lain uudistuksen yhteydessä käynyt niin, että se on niin kuin pudonnut täältä pois, niin onko se nyt sitten niin, että kielelliset oikeudet ovat oikeasti heikentyneet. Itse en tähän usko, jos näin ei ole lainsäätäjä tarkoittanut tehdä. Yes. Tässä näkyy myös se saamen kielilain vaikeus on, että jos me vaikka verrataan tätä 4. pykälää ja 12 pykälää, niin se on aika jännän näköinen, että meillä on niin kuin 4. pykälässä meillä on saamelaisen oikeus käyttää saamen kieltä viranomaisissa. Sitten meillä on 12 pykälässä oikeus käyttää saamen kieltä viranomaisissa. Eli hyvin niin kuin samanlainen säännös. Voisi melkein ajatella, että olisi sama säännös, mutta toista siis sovelletaan kotiseutualueen ulkopuolella niissä viranomaisissa, jotka kuuluu lain soveltamisen piiriin, ja tätä 12 pykälää sitten siellä kotiseutualueella, mutta sekin on niin kuin jännä, että 4. pykälässä mainitaan saamelaisen oikeus, ja sitten 12 pykälässä on vain yleinen oikeus, mutta joka tapauksessa tämä laki ei edellytä siis mitään sitä, että ihminen todistaa olevansa saamelainen, vaan on oikeus kyllä asioida saamen kielellä ilman sen kummempia todisteluita siihen, että onko saamelainen vai ei. Kun ollaan tai kotiseutualueen ulkopuolella, niin silloin se niin kuin supistuu omaan asiaan tai asiaan, jossa kuullaan, mutta sitten taas kun ollaan kotiseutualueella, niin sitten kun henkilö asioi viranomaisessa, niin hän saa valita, käyttääkö sitten saamea vai suomea. Täällä on nämä erityisvelvoitteet, mitä mä äsken tuossa noin toin esille, että on välillä vähän vaikeaa tietää, että keihin kaikkiin tämä nyt sitten oikeasti tämän lain mukaan niin kuin soveltuu. Mutta se nyt joka tapauksessa on ihan selvä asia, että kaikki, jotka tämän lain soveltamispiirissä on, niin on oikeus asioida sitten omassa asiassaan saamen kielellä. Se, mikä mä nyt ehkä unohdin tuossa sanoa, niin siis laki kun on kirjoitettu, niin lähtökohta on ollut siellä ja varmasti toiveissa on ollut, että kun aika menee eteenpäin, niin yhä enemmän sitä palvelua voi saada omakielisesti, eli ilman, että siellä on tulkki välissä. Se, miten paljon sitä nyt sitten tapahtuu, niin ei valitettavasti ole varmaan kovin paljon, mutta riippuu, niin mä olen ymmärtänyt, että riippuu ihan tosi niin kuin yksittäistapauksellisesti, että missä sattuu asioimaan. Mutta tässä on siis se, että tämä laki ei siihen velvoita.
eli aina voi viranomainen nämä velvoitteensa hoitaa tulkkausten kautta. Yes. Mä luulen, että meillä ei ole tämän enempää aikaa ihmetellä näitä pykäliä. Ehkä nyt ekstrana voidaan kuitenkin muistaa, että vaikka tuot ei ihan hirveän hyvin näy esimerkiksi ministeriöt sieltä soveltamisalasta, niin silti ne kyllä osa pykälistä koskee myös ministeriöitä. Ja myös silloin, kun ollaan saamelaisalueen ulkopuolella, eli jos meillä on valtion esimerkiksi tällaisia työryhmiä tai jotain vastaavia monijäsenisiä toimielimiä, niin siellä on oikeus käyttää saamen kieltä. Ja saamelaisten kotiseutualueen ulkopuolella erityisesti, kun on siis kysymys siitä, että asiat koskee erityisesti saamelaisia. Tiedottamisessakin tulee ottaa saamen kieli huomioon, jos asiat koskee pääosin saamelaisia tai silloin, kun on muuten erityistä syytä. Ja sitten mä laitoin ekstrana vielä tuon 9 pykälänkin tuonne ekstrana sen takia, kun mä ajattelin, että tänne ei varmaan hirveästi ministeriöitä tule. Mutta jos nyt on sattunut tulemaan, niin kyllä siellä on sitten tämmöinen 9 pykäläkin, joka edellyttää tietyissä tilanteissa sitä, että ministeriöt valmistelevat lakinsa sitten käännättää saamen kielille. No jes, nyt mä hiljenen ja annan Anne Kirsten kertoa, mikä on todellisuus. No, todellisuus ei valitettavasti ole aina niin hirveän hyvä, että tätä kielellisten oikeuksien toteutumistaan seurataan. Saamelaiskäräjät seuraa omassa kertomuksessaan kerran 4 vuodessa, mutta myös oikeusministeriö laati saamebarometri-selvityksen, joka itse asiassa toivottavasti ensi vuoden alussa tämä seuraava saamebarometri julkaistaan, mutta edellisessä saamebarometrissa kyseltiin saamelaisväestön kokemuksia kielellisten oikeuksien toteutumisesta, ja siellä valitettavasti tulee se esille, että kielelliset oikeudet toteutuu heikosti, ja sitä onkin ehkä saamelaisväestön keskuudessa yleisesti kritisoitu, että saamen kielilaki on jo ollut vuodesta 2003 voimassa, eikä viranomaiset ole vieläkään saaneet sitten kaikkia näitä lakisääteisiä velvoitteita toteutettu. Että sitä on ehkä eniten moitittu. Ja ehkä sen nostaisin, että siellä saamebarometrissa nousi erityisesti halu asioida saamen kielellä sosiaali- ja terveydenhuollon palveluissa. Ja tähänhän sitten Lapin hyvinvointialue nyt uutena näiden palveluiden tuottajana sitten onkin varmasti tarttunut ihan uudella otteella. Mutta sen vielä en sen enempää, tämähän on ihan oma 2 tunnin luento myöskin tämä saamen kielilaki, mutta ehkä sen haluaisin muistuttaa, että jos joku viranomainen nyt miettii, että hyvä, kyllähän meillä voi asioida saameksi, me hommataan tulkki, jos semmoinen tilanne on, no hyvä niin, mutta mä haluan muistuttaa tuosta tiedottamispykälästä, eli sitten kun pohditaan näitä digitaalisia palveluita ja tästä, mistä Pamela puhuu, että kun virastot on muuttunutkin valtakunnallisiksi, ei olekaan enää paikalliskonttoria, vaan on valtakunnallisia virastoja ja sitten tämä digitalisaatio tähän yhdistettynä, niin sitten tässä saamen kielilakia, silloin kun sitä sinne lisättiin Lapin hyvinvointialue, sitä muutenkin eräiltä kiireellisimmiltä osilta tarkennettiin, niin sinne kirjattiin se, että saamen kielilain velvoitteet koskee myös näitä digitaalisia palveluita ja esimerkiksi saamelaisilla asiakkailla tulisi olla mahdollisuus hoitaa asiansa saamen kielellä myös digitaalisesti. Eli tässä teille iso haaste, viranomaiset, mikä ehkä voi helposti unohtua tässä saamen kielilakia lukiessa, että semmoinen velvoite on, eli nettisivut ja saamenkielinen digitaalinen asiointi, niin siihen varmasti jatkossa on syytä kiinnittää huomiota. Mutta en käytä enempää aikaa. Mutta ehkä sen verran sanon, että saamelaiskäräjiltä ja oikeusministeriöltä saa kysyä apua tämän hieman ehkä monitulkintaisen lain soveltamisessa.
somessa, jos semmoisia kysymyksiä on. Yes, kiitos. Toi digitaalisuus, se olikin tosi hyvä pointti. Meillä on kielipoliittisessa ohjelmassakin digitaalisuus huomioitu. Ja sitten jos me mietitään, että mihin me ollaan Suomessa koko ajan menossa enemmän ja mitä hallitusohjelmassa sanotaan digi ensin hankkeista, niin tämä on kyllä todella sellainen asia, mitä olisi syytä sitten jokaisen viranomaisen miettiä, että miten se asiointi eri saamen kielillä sitten on mahdollista sähköisissä palveluissa. Sitten meillä on kansainvälinen oikeus ja mä huomaan, että meillä on 10 minuuttia aikaa, niin mä kysyn nyt fasilitaattoreilta, että mitä te toivotte, että teenkö mä jonkun nopean katsauksen vai miten halutaanko mieluummin jättää keskustelulle aikaa? Kuinka paljon tarvittaisiin keskustelulle? No mä luulen, että paljonko sulla on tässä nyt vielä jäljellä? No ei tässä ole kuin muutama dia, mutta mä voin kyllä ihan tässä vähän tiivistellä. No, jos otat ne, niin otan ne, niin otetaan sitten tuonne chattikenttään vaikka niitä kysymyksiä. Joo. Niin palataan niihin vaikka myöhemmin sitten. Joo, ja meinasinkin Anne-Kirstille sanoa, että älä nyt mitään ideoita anna ihmisille, kun mainitsit saamen kielilaista 2 tunnin luennon. Se olisi kyllä toisaalta tosi hyvä, mutta se kyllä vaatisi aika ison työmäärän, jotta se saadaan aikaiseksi. Mutta joo, hei, meillä on nämä kansainväliset sopimukset, eli kaikki ei nyt vaan ole meidän perustuslain tai meidän kansallisten lakien varassa, vaan me ollaan sitouduttu useimpiin erilaisiin ihmisoikeussopimuksiin, ja mä oon nyt on KP-sopimuksen, eli kansalais- ja poliittisia oikeuksia koskevan yleissopimuksen nyt tummentanut ja tuon YK:n alkuperäiskansaoikeuksia koskevan julistuksen ihan sen takia, että kun täällä nyt sattuu sitten meillä olemaan diat näistä. Muistutuksena tässä samalla perustuslaissakin meillä on tämä 22 pykälä, eli julkisen vallan on turvattava perusoikeuksien ja ihmisoikeuksien toteutuminen, ja sitten tämä 27 artikla KP-sopimuksesta, niin se on sellainen, joka on useasti esillä, kun puhutaan alkuperäiskansaoikeuksista, eli siihenkin kannattaa tutustua. Eli ei saa kieltää oikeutta yhdessä muiden ryhmänsä jäsenten kanssa nauttia omasta kulttuuristaan ja siitä, että voi nauttia ja tunnustaa uskontoa tai käyttää omaa kieltään. Alkuperäiskansaoikeuksia koskeva julistus, se on hyväksytty 2007 ja Suomi sitä myös kannatti. Siinä oli pitkät neuvottelut, se ei ole oikeudellisesti sitova, mutta koska Suomi on kuitenkin siihen sitoutunut, niin kyllä sitä niin kuin halutaan viedä eteenpäin ja se on moraalisesti kuitenkin sitova. Yes. Saanko Pamela tähän sanoa lyhyen, että nimenomaan tämä FPIC-periaate tulee tältä julistuksesta ja siksi sitä ollaan jo nyt viety käytäntöön tähän, vaikka se siellä nykyisessä saamelaiskäräjälaissa, eli tämä neuvotteluperiaatteet. Yes, hyvä, kiitos. Ja myös tämän julistuksen myötä niin sitä saamelaisten itsemääräämisoikeutta ja itseidentifikaatiota niin on alettu niin kuin yhä vahvemmin ja laajemmin ymmärtämään tämän julistuksen myötä. Suomi on saanutkin nyt sitten muutaman ratkaisun, joissa tätä itseidentifikaatiota ja poliittisia oikeuksia on katsottu loukatun. Meillä on siis YK:n ihmisoikeuskomitean ratkaisut ja sitten CERD-komitean ratkaisu, joista jo aikaisemminkin mainitsin. Ja nämä nyt on taustasyynä aika keskeisesti siihen, että miksi meillä nyt saamelaiskäräjälain 3 pykälää
on esitetty uudistettavan siten, että se olisi linjassa näiden kansainvälisten ratkaisujen kanssa. Yes. Ihan lopuksi vielä mainitsen, että ihan tässä kuussa Suomi on saanut taas muutaman ratkaisun, jossa on todettu, että Suomi on loukannut taloudellisia, sosiaalisia ja sivistyksellisiä oikeuksia koskevan sopimuksen ja YK:n lapsen oikeuksia koskevan sopimuksen artikloja. Ja tässä on rikottu just sitä FPIC-periaatetta. Kyse oli malminetsintäluvasta ja malminetsintävarauksista, ja ne on myönnetty saamelaisten kotiseutualueelle siten, että FPIC-periaatetta ei ole noudatettu. Haluaisiko Anne-Kirsti tähän vielä jotain sanoa? Ei kiitos, en ehkä tähän sano Tai sen enempää. Ihan lopuksi. No ehkä yleisesti, että siis tässä oli vain muutamia, että niitähän on paljon muuta, esimerkiksi kieliperuskirja, vähemmistöjen suojelua koskeva puiteyleissopimus, eli valtavan paljon on erilaisia kansainvälisiä sopimuksia, joihin Suomi on sitoutunut, mutta ehkä yhden lain vielä, se on kansallinen laki, mistä ei ehkä niin paljon puhuttu, mikä myös liittyy näihin, on yhdenvertaisuuslaki. Eli se on myös hyvä ottaa huomioon, kun näitä lakeja ja kansallisia velvoitteita pohtii. Eli siellä on erittäin hyvä työkalu tähän positiivisiin erityiskohteluun. Onko se, Pamela, se oikea termi? Joo, positiivinen erityiskohtelu, ja sitten on tosiaan sitten se viranomaisen yhdenvertaisuuden edistämisvelvollisuus ja sitten totta kai syrjinnän kiellot. Ja mitä viranomaiset useimmin jos viranomainen syyllistyy syrjintään, niin se ei välttämättä ole sitä välitöntä syrjintää, että heti niin kuin huomataan, että näin on toimittu, vaan aika usein se on sitä välillistä syrjintää, että unohdetaan ne oikeudet, mitä ehkä joillain ryhmillä on, eikä noudateta niitä, ja sitten se johtaa tosiasiassa sellaiseen tilanteeseen, että joku henkilö tulee tietyn syrjintäperusteen, esimerkiksi kielen perusteella sitten syrjityksi. Mutta onhan ne, Pamela, näköjään täällä sulla. Se meni vaan niin nopeasti. Mutta tosiaan nämä on isoja sopimuksia, jotka kattaa laajoja asioita, että näihin on hyvä myös tutustua. Ja Suomi saa myös näistä sitten suosituksia. Suomella on velvollisuus raportoida näistä ja saa sitten suosituksia, miten tilannetta pitäisi kehittää. Että nämä on niin kuin mielenkiintoisia prosesseja, mistä on apua sitten kielellisten oikeuksien ja saamelaisten oikeuksien kehittämistyössä. Joo, ja nyt tosiaan tuossa aikaisemmin mainitsin, niin mulla alkaa 15 minuutin päässä tuon YK:n rotusyrjinnän vastaisen yleissopimuksen CERD-komitean kuuleminen. Tällä kertaa se on rakennettu niin, tai en tiedä onko se aikaisemmin rakennettu, mutta kun mä oon aikaisemmin ollut mukana näissä kuulemisissa, niin ne on kestänyt monta tuntia, mutta nyt ne on pistetty sellaisiin slotteihin, että nyt on vaan tunnin kuuleminen, ja aiheena on siis saamelaisten oikeudet ja romanikieli, romanien oikeudet. Kiitos. Oliko se niin kuin tässä, nyt myös mä ajattelen, että meillä on minuutti tässä aikaa, niin jotenkin kiitos tämmöisestä kansantajuisesta niin kuin, ja keskustelevasta Me of Us -hengessä, me yhdessä hengessä käydystä niin kuin esittelystä, ja jotenkin mä itse ehkä tällaisena niin kuin ei-juristina, maallikkona nappasin tämän ainakin, että toimenpiteiden pitäisi vähentää niitä kielteisiä vaikutuksia, ja sitten jotenkin, että saa tarjota myös parempaa palvelua, eli jotenkin nämä ehkä itselle semmoisena ihan, mitä tuossa kirjoittelin vähän ylöskin. Et kiitos ja niin kuin tosi tymäkästä paketista, mutta kuitenkin sellaisessa niin kuin ihanassa hengessä, jotenkin sellaisella niin kuin hyväksyvällä otteella, että me tiedetään, että me ollaan keskeeräisiä. Ja meillä on vielä paljon tehtävää.
Haluaako Lahja vielä sanoa jotain? Ja hei, tuolla oli tuo kysymys, hyvä kysymys tuolla Tuulilta tuossa chattikentässä noista vaikuttavuusasioista. Me ei varmaan siihen nyt ehditä, mutta kävisikö sellainen, Tuuli, että kuulutko sä meidän, niin itse asiassa kutsun nyt kaikkia myös mukaan MeOfTas-verkostoon ja Anne-Kirstelle voi laittaa sähköpostia ja ilmoittautua sinne. Meillä on oma Housespace, niin voisiko tämän keskustelun siirtää jotenkin sinne, että jos me vastattaisikin tuossa sitten siellä. Ja sitten siellä voisi niin kuin osallistua ne sitten, ketkä haluaa keskusteluun osallistua. Joo, kiitos Anne-Kirste ja Pamela tosi kattavasta luennosta. Ja sen verran haluan vielä siihen omiin alkusanoihin niin kuin palata. Unohdin sanoa sellaisen asian, että itse asiassa viranomaisethan viime vuosina on tosi paljon niin kuin edistänyt saamenkielisiä palveluja. Et mulla oli vähän koneen kanssa hässäkkää siinä. Piti niin kuin puutata koneen alas, niin tulin niin nopeasti tähän, niin unohdin puolet siitä, mitä piti sanoa, mutta sen halusin tässä nyt kuitenkin tuoda niin kuin esille, että ollaan niin kuin tosi kiitollisia siitä tekemisen boostista, mikä nyt kaikissa hyvin monissa organisaatioissa on, että jatketaan samaan malliin. Ja tämä luentomateriaali ja tosiaan se linkki niin tulee sinne saamelaiskäräjien sivuille ja siitä sitten tietoa jaetaan. Kiitos paljon kaikille ja hyvää työviikon jatkoa. Kiitos samoin. Hei hei. Kiitos. Pamela varmaan lähetät mulle sen sähköpostilla sen materiaalin.